VV Restaurants Oy on kahden kokin perustama yritys. Me ollaan tällä hetkellä ravintola Gaijinissa. Sen lisäksi meillä on Farang Helsingissä, Farang Tukholmassa ja vieressä Boulevard Soussun. Ja Esplanadin puistoa numerolla 20 Etelä-Espaa aukeaa Pronda 1.3. VV Restaurantsin tarina varsinaisesti alkaa 2009, kun me Tomin kanssa avattiin Farang. Silloin me oltiin perustamassa Suomen ensimmäistä modernia kaakkoisaasialaista ravintolaa ja tekemässä sellaista mestaa, missä me itse haluttaisiin käydä syömässä. Sen jälkeen on ravintoloit avautunut joka vuosi melkein ja tarkoitus on laajentaa enemmän vielä ulkomaille ja yritys kasvaa koko ajan. Ja tällä hetkellä meitä on noin 175 kaessa eri maassa. Meidän menestyksen takana on varmasti rautainen ammattitaito sekä meidän erittäin vahvat ja uniikit liikeideat näissä ravintoloissa. Farang on selkeästi Kaakkois-Aasiaa. Gaijin täällä niin on Pohjois-Aasiaa, mikä on Korea ja Japani. Ja sitten vieressä oleva Boulevard Soussulla on enemmänkin Välimeren ympärillä. Kaikki meidän ravintolat on suunniteltu todella yksityiskohtaisesti niin, että kun sä kävelet ravintolaan sisään, niin se muodostaa yhden kokonaisuuden lähtien ruokalistoista sisustukseen, astioihin, mihin tahansa. Kaikkeen ei tarvitse edes kiinnittää tietoisesti huomiota, mutta niistä voi muodostua sellainen kokonaisuus, jonka seurauksena ihmiset viihtyy ja niillä on sellainen fiilis, että niistä pidetään huolta. Yksi meidän menestyksen ehdottomia pääpointteja on aina ollut se, että me mennään kaikessa asioissa tuote- ja palvelu edellä. Täytyy ymmärtää, että se mitä me myydään on ruoassa käsityötä ja palvelussa sellaista henkilökohtaista asiakaskontaktia. Me on saatu myös Michelinilta Bibgourmand tunnustus, mikä tarkoittaa hyvän hinta-laatuisuuteen merkkiä niin ruoassa kuin palvelussakin. Ja se on se just mitä haetaan. Tulevaisuudessa mä näkisin, että VV Restaurants lähtee laajentamaan enemmänkin Tukholmasta vielä pidemmälle. Ja haaveista tietenkin kantaa isot kaupungit niin kuin New York tai Sydney Australiassa. Ja puhetta on ollut paljon, mutta kohta nähdään vähän tekojakin.